Moikka! Mun nimi on Tuuli Aitolehti ja mulla on nykyään oma YouTube-kanava. Onpa mukavaa, että sä oot tullut tänne ja katsot nyt tätä videota. Mä perustin vuoden 2025 alussa oman yrityksen ja mun yrityksen päätoimiala on hiljaisuus. Mä pidän hiljaisuuden retriittejä, mä vedän sydänrukousryhmiä, mä ohjaan monenlaista hiljaisuustyötä ja myöskin hengellisen ja henkisen kasvun ryhmiä. Mä haluan jatkossa tehdä osan tästä mun työstä täällä YouTuben puolella, jotta mahdollisimman monilla olisi mahdollisuus katsoa näitä mun videoita. Ja mä aion myös ottaa videoita siitä, kun mun äiti eli Sirkku Aitolehti opettaa hiljaisuudesta ja viisaudesta kristillisessä kontekstissa. Mä harrastan tällä hetkellä itse keramiikkaa. Mä aloitin viime syksynä ja mä oon tosi innostunut siitä. Ja sit mä tykkään ihan älyttömän paljon neulaa. Ja sit mä oon aivan todella intohimoinen puutarhanhoitaja ja tykkään hirveästi myös sienestää. Ja myös ruoanlaitto, etenkin kasvisruoan laittaminen on lähellä mun sydäntä. Mä käyn myös Via Silentiin luostarissa, siellä hiljaisuuden ystävien aika uudessa luostarissa, niin mä käyn pari kertaa vuodessa ja oon vapaaehtoisena siellä töissä. Onpa mukavaa, kun sä tulit tänne mun kanavalle ja tää ensimmäinen video on tällä tavalla ihan lyhyt ja tää vaan esittelee, että kuka mä oikein olen. Mä jäin tässä tämän vuoden alusta, eli 25 tammikuun alussa, niin mä jäin työkyvyttömyyseläkkeelle. Sairastan MS-tautia ja se on se syy, minkä takia mä jäin eläkkeelle. Ja mä olin aikaisemmin 14 vuotta Paavalin seurakunnan seurakuntapastorin virassa. Toivottavasti me nähdään taas pian. Mä tuun lisäämään sydänrukousopetusta ja yhteisiä sydänrukouksia tänne kanavalle ihan lähiaikoina. Tervetuloa mukaan.